No niin, hyvää huomenta täältä CERNistä. Mulla on täällä minä täällä Kati Lassila-Perini. Mä oon tutkija täällä CERNissä fysiikan tutkimuksessa ja sitten Juska. Moi, mä oon Juska Pekkanen. Mä oon kans suomalainen tutkija, mutta tällä hetkellä yhdysvaltalaiselle yliopistolle töissä. Voitaisko me kuulla vähän teidän puolelta, että ketä teitte sieltä on ja missä te olette? Täällä ollaan Kemiistä, Kemin lyseon lukiosta, ja täällä on hyvinkin varmaan semmoinen 20 ihmistä hyvinkin paikalla. Selvä. Kemin maassa ollaan täällä kahdessa luokassa, että meitä on ehkä tuommoinen 50 suurin piirtein kuullut. Joko siellä on lumimaassa? Pieni lumi, sentin verran. Täälläkin on vuorille on vähän tullut tuohon johonkin 1,5–2 kilometrin korkeuteen, mutta ei tule vielä tänne alas kylille vielä pari kuukautta varmaan. Onko oikeassa, että Juska on innokas, oliko vapaa-laskija vai miten se meni? No tuleehan siellä vuorilla käytyä, joo. Kato, oma mikki ja kaikki. Mä en tiedä, tuleeko täältä mun head. Does this work also? Okei, siis se. Joo, tuleehan täällä tuolla tietenkin vuorilla sitten laskettua talvella, kun lumi tulee ja kesällä sitten kiipeillään. Niin, ja täällä ollaan Pyhäjoella sitten, viimeinen porukka. Selvä, hieno juttu. Eli tervetuloa tänne meidän CERNin virtuaalivisiittiin. Ja meillä on täällä tarkoituksena esitellä täällä paikan päällä. Me ollaan täällä CMS-koeasemalla täällä Ranskan maaseudulla lähellä Genevea. Ja minä olen täällä. Pysyn täällä maan päällä ja esittelen täältä aihetta. Ja sitten Juska lähtee tuonne tuommoisen kameran kanssa tuonne maan alle katsomaan vähän, että mitä sieltä näkyy. Ja ensimmäisenä voisi vähän näyttää, että missä me ollaan. Can I have the screen? No niin. Eli me ollaan tässä, tuossa kuvassa näkyy Geneven järvi on täällä, ja tässä on nämä mainitut vuoret, eli tuolla meillä on Mont Blanc näkyy tuolla. Ja me ollaan, tässä on LHC-kiihdytin kulkee tässä. Tämä on valtavan laaja alue, ja me ollaan täällä näin tällä hetkellä. Ja te olette varmaan jonkun verran jo tutustunut tähän miten tämä tutkimus täällä tehdään. Se käy niin. Voitaisiin näyttää tuosta animaatiosta tuolta seinältä. Can we have the screen over there? Käytkö Juska painaa tuota nappia? Näkyy. Siellä on keltainen nappi. Joo, näkyy jo niille. Se menee aika nopeasti tuo alue. Joo. Eli tuolla Juska käy painamassa nappia, meiltä lähtee sieltä tuonne animaatio. Näettekö tuolla tuollaisen punaisen, tuolla CERNin alueella, tuolla alhaalla, niin siellä nähty, että kuinka nämä meidän hiukkaset lähtee tuosta kiihdyttimästä kulkemaan. Meillä ei ole suinkaan tämmöistä ensimmäistä, vaan niin kuin aina iso yhtä kiihdytintä, vaan meillä on tämmöinen iso kiihdytinjärjestelmä. Eli ensin ne hiukkaset menee tämmöiseen pienempään kiihdyttimeen, ja sitten kun ne saavuttaa riittävän energian, niin laitetaan tuonne tähän meidän isoon LHC-kiihdyttimeen, missä sitten kaksi hiukkassuihkua kulkee vastakkaiseen suuntaan. Ja sitten kun ne saavuttaa sen energian, mitä tarvitaan, niin että siellä tuotetaan törmäyksiä. Eli tällä kohtaa, missä me ollaan tälläkin hetkellä, niin siellä taidetaan kohta olla törmäyksiä. Tämä meidän koelaittoon tarkoituksena on sitten kerätä se data niistä törmäyksistä. Ja se data sitten toimitetaan tuonne laskentakeskuksiin ja sitä prosessoidaan. Ja sitten me päästään asiaan, eli me fyysikot sitten analysoidaan ja tuotetaan siitä datasta tietoa. Olisiko Juskalla tähän jotain viisasta lisättävää? Joo, eipä varmaan. Tässä ehkä nähdään sitten, kun lähdetään kohta käymään tuolla maan alla. Ja kohta, kun lähdetään käymään tuolla maan alla, niin varmaan nähdään vähän sitten semmoisia tietokonekeskusta sun muuta, mitkä just tähän datan keräämiseen liittyy. Itse tätä koelaitostahan nyt sitten, kun siellä on meillä protonibiimit koko ajan pyörimässä ja törmäytykset käynnissä, niin me ei ihan siihen meidän detektorin viereen päästä nyt, että siellä on korkeat säteilytasot, niin me pysytään siinä turvallisesti 7 metrin betoniseinän toisella puolella, mutta parhaiten me nähdään nyt itse asiassa tästä meidän takana tätä detektoria, mikä tämä meidän mittalaite on, mistä sitä, millä sitä dataa sitten kerätään. Ja
sitten beta-tavuutta ja siellä laitetaan kova leveli ja me voidaan sitten sitä tietokoneen ääressä kynttilävalossa seuraavat vuosikaudet analysoida. Onko teillä tästä yleissetupista kysyttävää? Tuosta näette, hyvin tuo ilmakuva, missä kivasti näkyy tuo LHC-kiihdytinrinkula. Ja siellä on sitten nämä neljä ICOK-asemaa, missä me ollaan sitten täällä maaseudun rauhassa tuossa kuvassa vasemmalla. Onko tästä perussetupista vielä kysyttävää? Voisin mennä näyttää vähän tuota skaalaa. Tämä on 1:1 koko, eli tämän laitteen koko on tämä. On pieni ihminen, mutta eiköhän silti näy. No niin, siinä näkyy hyvin jo. Kati meni tuohon julisteen eteen, mikä on siis tasan 1:1 kuva tuosta meidän detektorista, mikä on tässä itse asiassa tasan meidän jalkoja alla 100 metriä. Tämän betonilaatan alapuolella on tämän näköinen kone. Tämä itse asiassa tämä kuva on sitten sieltä sen mittalaitteen niin kuin sisuksista, että nyt kun se on käyttökunnossa ja sillä nahoitaan, niin se on tietenkin semmoisena niin kuin suljettuna pakettina, että me ei nähdä tuonne sisälle. Niin kuin me nähdään nyt hienosti tässä kuvassa, mikä on sitten huotokatko aikana otettu. Tuossahan voi vähän, so if you zoom up to the, or show the, so I can see the layers. Just move a bit up. Yeah, that's good. No niin, tästä näkee hyvin sitten, miten toi koostuu tuommoista eri kerroksista toi mittalaite. Että meillä on erilaisia alkeishiukkasia, jotka sitten eri tavalla vuorovaikuttaa aineen kanssa, niin meillä on sitten erilaisia ilmaisin tekniikoita, että sieltä kun lähdetään ihan tuolta keskeltä, missä on tuommoinen tumma, ruskea ja kellertävä osio siinä, niin siellä meillä on tämmöiset jälki-ilmaisimet, me kutsutaan niitä trackereiksi, mitkä siis sitten pystyy näiden hiukkasten, varattujen hiukkasten lentoradan mittaamaan. Ja sitten kun me mitataan niiden lentorata ja kun ne kaareutuu meidän vahvassa magneettikentässä, niin siitä saadaan niiden liikemäärä mitattua. Eli siinä saadaan jo suurimmat osalta hiukkasilta sitten aika hyvä energiamittaus siellä tuolla meidän sisädetektoriin tuon jälki-ilmaisimen ansiosta. Ja sitten sen jälkeen, kun tullaan pienen mustan välin jälkeen, tullaan tuommoiseen sinertävään alueeseen, niin siellä meillä on sitten kalorimetriä takana. Ja kalorimetrit on tämmöisiä mittalaitteita, jotka pysäyttää, ne on niin kuin destruktiivisia, että ne pysäyttää hiukkasen ja hiukkanen aloittaa siellä sellaisen hiukkasryöpyn, missä se sitten antaa energiaa tämmöisenä valon välkkeenä itseasiassa meille. Ja me valon välkkeen määrästä pystytään sitten päättelemään, että mikä tämän hiukkasen alkuperäinen energia oli. Ja siinä sitten, kun meillä on kaksikerroksinen kalorimetrijärjestelmä, siinä on niin kuin sähkömagneettisille hiukkasille ensimmäinen kerros, semmoinen sähkömagneettinen kalorimetri, mihin fotonit ja elektronit pysähtyy. Ja sitten siellä ulkopuolella on sitten semmoinen paksumpi teräkseen perustuva tai messinkiin perustuva hadronikalorimetri, mihin sitä kvarkeista koostuvat hiukkaset, eli mesonit ja hadronit, baryonit, niin kuin protonit, neutronit, pysähtyy. Ja sitten siinä itse asiassa ulkopuolella onkin jo sitten meidän tämä iso suprajohtava magneetti, mitä voimme sanoa maailman voimakkaammaksi magneetiksi, ainakin se on sitten niin kuin tällaisessa kokoluokassa maailman voimakkaan magneetti, että siinä meidän kaikkien magneetin sisällä olevien detektorien yli virittyy semmoinen lähes 4 teslan magneettikenttä, mikä on tosi voimakas magneettikenttä, ei nyt mitenkään tietenkään mikään maailmanennätyskenttä, mutta se mikä tässä on tosi harvinaista on se, että tuo on noin isolle alueelle tehty tämä magneettikenttä, että tuonne voisi ajaa pakettiauton tai pienen kuorma-autonkin sisään, ja sitten siellä on 4 teslan kenttä, että se on tosi voimakas, ja siinä meillä pyörii, olisiko 11 000 vai 18 000 amperia virtaa, mikä meillä tuossa meidän suprajohtavassa kelassa pyörii, että me saadaan se vahva kenttä sinne sisään. Siinä sitten tämän magneetin, hopeen magneettirenkaan ulkopuolella me nähdään tämä iso punahopea rakenne, niin se on pääasiallisesti meidän sitten myoni-ilmaisin järjestelmiä siellä. Sitten noi kaikki muut pysäytettävissä olevat, sanotaan näin, että kaikki muut alkeishiukkaset myoneja lukuun ottamatta me saadaan pysäytettyä tuonne sisäkehälle. Niin, kaikki muut hiukkaset neutriinoja lukuun ottamatta me saadaan pysäytettyä tuonne meidän kalorimetreihin, mutta myonihiukkaset on sellaisia, että ne läpäisee ainetta tosi tehokkaasti. Että myonit on näitä elektronin painavia isoveliä, että ne on semmoisia niin pieniä ja yhdellä sähkövarauksella varustettuja hiukkasia, mutta painaa sitten 200 kertaa enemmän kuin elektronit, ja ne läpäisee materiaalia tosi tehokkaasti, ja me ei niitä saada itse asiassa pysäytettyä ollenkaan.
Mutta kuitenkin kun ne on varattuja hiukkasia, niin me saadaan niille mitattua niiden lentorata meidän jälki-ilmasimilla. Siinä näkyykin hyvä kuva, missä tämä sininen tässä näyttää, että miten nämä myonihiukkaset lentää tuolla meidän detektorin läpi. Ja sitten täällä toi massiiviset detektorit tuolla ulkokehällä on nimenomaan sitten näiden myonien mittaukseen tehty. Täällä on vähän tämmöinen kyllä triplatar merkitys tällä meidän ulkokehän rakenteella, että siinä on näitä myonien mittauskammioita, mitkä tässä nyt näkyy tässä kuvassa tuommoisina, että siellä on tuommoisia sinisiä energiadepositteja tai sinne on energiasignaalia jäänyt. Sitten meillä on vaan siinä tuommoisia vankkoja teräsrakenteita, mitkä sitten pitää meidän tätä koko mittalaitetta kasassa ja myös samalla sitten tämä meidän magneettikenttä itse asiassa niin kuin voimistaa tuolla ulkokehällä. Että siinä pienellä ehkä näkyy, että meillä on myös 2 teslan magneettikenttä tuolla meidän magneetin ulkopuolella. Ja tuossa nähdään tämmöinen hieno ominaisuus tästä CMS-kokeesta, että jos seuraatte tätä sinistä myonin lentorataa tässä, niin se tekeekin tuommoisen vähemmän aika mielenkiintoisen S-mallisen kuvion, mikä nyt on tietenkin vähän tuntuu kummalliselta, että kyllä se, jos oikein käden sääntöä oikein muistelee, niin kyllähän se pitäisi aina magneettikentässä sen varatun hiukkasen vaan yhteen suuntaan kääntyä, mutta tuossa onkin tuommoinen sitten pikku kommervenkki, että kun se hiukkanen lentää tuosta magneetin läpi, mikä on siis tuossa tuo tuommoinen harmaa lätkä, niin sitten se magneettikentän suunta muuttuu toiseen suuntaan, niin se alkaakin kaareutumaan eri suuntaan sitten se varattu hiukkanen siellä magneettikentässä. Ja tietenkin, kun meillä on tuommoinen hieno S-mallinen lentorata siitä, niin me siinä pystytään kyllä tehdä varsin tarkka sitten sovite tai fitti tähän lentorataan ja saadaan myonihiukkasen energiaa tosi hyvin mitattua. Mikä on sitten erittäin tärkeä esimerkiksi Higgsin bosonin mittauksille ja etsimiselle, että siinä on yksi suunnittelulähtökohta ollut, että tällä mittalaitteella halutaan saada myonit tosi tarkasti mitattua sen takia, että Higgsin bosoneja voidaan etsiä semmoisesta törmäyksestä, missä näyttäisi olevan 4 myonihiukkasta eri suunnissa. Ja tosiaan tämmöisiä törmäyksiähän sieltä löytyi sitten silloin, kun 2012 Higgsin bosoni julistettiin löytyneeksi. Haluatko Eikka jatkaa tästä sitten, kun mentiinkin tuohon Higgs-to-gamma-kanavaan, niin kerrotko sitä? No niin, tosiaan siis nämä niin kuin tuossa tuli selväksi, niin tämähän on tämmöinen vähän niin kuin sipuli tämä meidän mittalaite. Se ei ole suinkaan niin kuin yksi tämmöinen niin kuin laite, vaan se on kokoelma useita laitteita. Ja jokaisesta osasta me saadaan niin kuin omat signaalinsa ja kaikki pitää niin kuin yhdistää niin, että siellä loppuvaihe siinä datassa on niin kuin tiedot yhdessä törmäyksestä. Ja se yhden törmäyksen määritelmä on myös semmoinen mielenkiintoinen, koska meillä tapahtuu niitä törmäyksiä 25 nanosekunnin välein. Ja se aika on niin lyhyt, että nämä meidän hiukkaset ei suinkaan ehdi edes siitä tuolta törmäyskohdasta ulos siinä ajassa. Eli meidän mittalaitteita ja vastaavan elektroniikan pitää kyetä siihen, että yhdistetään kaikki ne signaalit, mitä me saadaan tuosta valtavasta rautalajasta ja laitteista, että pystytään yhdistämään ne yhteen ainoon, niin meillä on yhdessä törmäyksessä tiedot, joita me pystytään analysoimaan kerralla. Mutta tehdäänkö nyt niin, että lähdetään Juska tuosta alakertaan. Katsotaan, mitä siellä näkyy. Mä jatkan tässä sen vähän kertoilla. Jos teillä on kysymyksiä tässä vaiheessa, niin kysykää ihmeessä. Mä otan mielelläni kysymyksiä vastaan. Tämä etenee niin, että Juska menee tuonne alakertaan ja näyttää sieltä matkan varrelta siinä mielessä, kun signaali kulkee, että miten sinne alas päästään, mitä siellä alhaalla näyttää. Ja siellähän on itse asiassa meidän mittalaitteen aivot on siellä alhaalla, että siellä tosiaan otetaan se, nimenomaan se data saadaan haltuun ja sieltä sitten lähdetään eteenpäin. Se on erittäin tärkeä paikka. Joo, eli me lähdetään nyt tästä Noemin kanssa sitten tuonne alakertaan. Kati jää tänne vähän niin kuin tuosta Pölyläksun studios tällä kertaa. Juuri niin. Eli onko sieltä mitään kysymyksiä sieltä teiltä päin? Jos ei tule mitään mieleen, niin voin... Kati, täällä oli yksi kysymys. Joo, antaa tulla. Täällä kysyttiin, että paljonko tämä laite syö sähköä? Tämä laite syö sähköä semmoisen pienen kaupungin verran. Että tai itse asiassa koko niin kuin LHC. Että
meillähän on tässä LHC-kiihdyttimessä on suprajohtavat magneetit, ja niin sanotaan, että verrattuna aikaisempiin kiihdyttimiin, niin sen takia sen sähkönkulutus ei ole sen suurempi, mutta en mä silti voida sanoa, että se olisi pieni. Mä voin kysyä tarkat luvut. Sultan, do you have the numbers for the energy consumption of LHC? Mm-hmm. Eli ei tämä nyt aivan tuota ilmaiseksi kulje, mutta toisaalta siinä on se, että me ollaan täällä tämmöisessä isossa tutkimuskeskuksessa, jossa monet maat tekee yhteistyötä ja pystytään tekemään tällaista niin kuin megaluokan tutkimusta täällä. Tuleeko mieleen muita kysymyksiä? Täällä meillä mä vähän etukäteen kysyin oppilailta, että mitä he haluaisivat kysyä, niin oli tämmöinen kysymys tuli, että tuota, no, niin, millä nopeudella nämä protonit kiertää? Käytännössä lähestulkoon valon nopeudella. Eli tämä niin kiihdyttäminen on juuri se, että mitä, koska energia ja tuota, se, tavallaan se törmäysenergia tulee siitä niiden hiukkasten vauhdista, eli se energia ja tavallaan se vauhti, se liikemäärä on tietyllä lailla sama asia. Eli mitä suurempi vauhti niillä on, niin suurempi energia niillä törmäyksillä saadaan. Eli käytännössä ollaan niin kuin 99,9999 ja niin edelleen valonnopeudesta. Täältä tuli kysymys, että miten te olette päätyneet töihin sinne? Mitä on opiskeltu ja minkälainen polku on takana? Me taidetaan Justan kanssa olla molemmat tuolta Teksasin korkeakoulussa, nykyistä Aalto-yliopistosta, sieltä Teknisen fysiikan puolelta, ja sitten päädytty tekemään mä oon tehnyt väitöskirjani Zürichin teknisessä yliopistossa, Teknisessä korkeakoulussa, Juska Helsingin yliopistossa. Eli me ollaan varmaankin molemmat tultu tänne ensin niin kuin kesäharjoitteluun, ja sen jälkeen sitten erilaisilla työsopimuksilla ollaan täällä oltu pidempään. Minä olen ollut yli 30 vuotta, Juska on nuorempi, se on vähän vähemmän. Katsotaan, minne tuo Juska kulkee. Sitten kulkee tuolta, näkyy teillekin varmaan kuvassa tämän meidän laite yläosissa. Kohta päästään tuonne hissiin. Tämä meidän laite on semmoisen 100 metriä tuolla maan alla, eli sinne pitää mennä hissillä, ja se, miten tänne, niin kuin tänne yläosiin, niin me työntekijät päästään tietyllä tämmöisellä kortilla, mutta tuonne alas kun mennään, niin siellä on paljon tarkempi tämä tarkoitus, kuka sinne pääsee, että Juska menee läpi tuosta tuommoista silmäskänneristä, eli pidetään tarkkaan lukua sitä, että kuka sinne on mennyt, ja onko se ihminen juuri se ihminen, joka on laittanut sen korttinsa siihen, että se tunnistetaan tuolla iriskännerillä. Ja sen jälkeen päästään tuonne, nyt tulee Noemi tulee perässä. Noemi on meidän toisena oppaana tässä, unkarilainen ystävämme. Ja tuota, tämä on erittäin tärkeä vaihe, koska silloin tietysti halutaan aina tietää, että ketä tuolla laitteilla on. Ja tuota, se turvallisuusasiat on kaikkein tärkeimpiä tässä. Ja täällä varsinaisesti ei ole suuria, niin ylähäkerrassa ei ole suuria riskitekijöitä, mutta alhaalla tietenkin, kun on hiukkasista kysymys, niin siellä on säteilyalueita, jonne ei voi mennä, eikä tälläkään hetkellä pääse sen takia, että meillä on tota, hiukkassuihkut päällä. Tuleeko mieleen muita kysymyksiä tässä vaiheessa? Jos siitä puhutaan, että minkälaisilla työurilla tänne niin kuin CERNiin tai tämmöiseen tutkimusympäristöön tullaan töihin, niin paljon tietysti meitä on täällä niin kuin fyysikoita fysiikan taustalla, mutta myös sitten paljon niin kuin, tietotekniikka, insinööritieteitä ja muita. Että täällä on niin kuin aika valtavan paljon tekemistä, jos te katsotte tuota kuvaa, tuota laitteistoa täällä, niin silloin niin sitä ei pelkästään niin kuin fyysikkovoimaa tehdä, siihen tarvitaan ihan muitakin tietoja. Tuossa näkyy, kuinka Juska menee tuolla hissillä alaspäin, tai pääsee oikeastaan hissiin. Nyt siinä näkyy, siitä mennään hissiin sisään. Ja
Ja sitten sieltä mennään alakertaan, miinus kakkoseen. Ja tuota, se kestää jonkun aikaa. Ja tuossa näkyy sitä hissin, tämä on vähän epätavallinen hissi, koska hissin näytössä näkyy tosiaan nämä miinusmetrit. Sitten lähdettiin tuonne alakertaan. Ja ei välttämättä tuota hississä ei kauhean hyvin toi signaali tuli läpi, että varmaan saadaan yhteys uudestaan, kun ollaan siellä, kun Juska ja Noemi on siellä alakerrassa. Tosiaan niin kuin, näitä, niin kuin, sitä osaamista, mitä tarvitaan tällaiseen tutkimukseen, niin se on hyvin tuota, monipuolista. Että tosiaan tarvitaan insinööritieteitä ja elektroniikkaosaajia, laitekehitystä. Ja tätä tutkimusta tehdään Suomessa aika monissa yliopistoissa. Eli sitä koordinoi Suomessa Helsingissä pääosin oleva fysiikan tutkimuslaitos, mutta sillä on osia myös Jyväskylässä, Tampereella ja muissa yliopistoissa. No niin, sieltä päästiin alakertaan. Ja Juska, annan puheenvuoron Juskalle. Katsotaan, jos kuuluuko sinne. Hyvin kuuluu. Hyvin kuuluu, okei hyvä. Mä en itsekin itse kuule tämä omaa ääneen tässä. Hyvä tietää. No niin, nyt tultiin ensin tuossa hissillä 100 metriä maan alle ja päästiin tänne miinus kakkoskierrokseen. You don't now hear me. I think Kati hear me. I can hear you. Okei. No, voitko varmistaa, että ne kuulee siellä luokassa sitten kanssa, jos se kuuluu vaan Katille? Tänne Anita Pyhäjoelle. Kuuluu luokkaan. No niin, hyvä. Että jos siellä oli Jolta, niin siellä studiossa ainoakaan ei kuule, niin mä luulen, että suurimman osa kuulee. No niin, nyt ollaan tässä sitten tämmöisellä, meillä on tämmöinen pieni turvakeskus tässä tietenkin hissi ulkopuolella, missä sitten voidaan ottaa yhteyttä tuonne kontrollikeskukseen tai tuosta soittaa palokunnalla, mistä usein itse suomalaiset palomiehet saattaa vastata, että suomalaisten palomiesten koulutus on hyvin sopivaa tänne CERNin palokunnan tarpeisiin. Ja meillä on sitten vähän täällä sammutinta ja ensiapulaatikkoa ja evakointi nappulassa muita. Tämä on meidän tämmöinen turvapaikka, niin kun mennään tuosta sitten seuraavan paloven läpi tuonne katsomaan enemmän koelaitteistoa. Tähän me aina sitten ryhmien kanssa pysähdytään tämmöinen pieni turvabriefi ottamaan, että sitten jos tapahtuu mitään odottamatonta tuolla lähempänä tuo koelaitetta, niin me tullaan aina tähän hissi eteen, mikä on meidän tämmöinen turvasatama. Mennään nyt tänne ja pikkasen melusaan seuraavaan huoneeseen, missä itse asiassa näkyy tämä kuilu, mistä äsken tultiin. Sieltä koitettiin vähän Noemin kanssa näyttää tätä kuilua tuolta yläpuolelta, mutta nyt ollaan alapuolella. Siinä on tämä 100 metrin kuilu täältä alhaalta katsottuna. Siinä vähän tuommoiset valot menee tuossa ylös. Siinä on tuommoinen pieni taideteos, mikä kuvaa sitä, miten meillä täältä maalta sitten se meidän keräämme dataa ja törmäystapahtumien digitalisoituna liikkuu tuonne meidän maan päälle jatkoanalysointiin. Siellä menee rappusetkin tuolla verkon takana, mutta niitä rappusia ei kyllä usein käytetä. Että ne on hyvin poikkeuksellisia, että ruvetaan 100 metriä maalta rappusia juoksemaan. Nyt päästään sitten tänne, mitä Kati sanoi meidän detektori aivoiksi, niin päästään tämmöiseen yhteen laskentakeskukseen. Täällä vasta huriseekin. Täällä on sitten monet käytävät täynnä tietokoneita. Täältä nyt voi vähän vaikka katsoa. Tässä näin lukee, että Detector Safety System tarkoittaa, että meidän mittalaitteen turvajärjestelmiä on näiden tietokoneiden ja mittalaitteiden takana tässä. Ja meillä on tosi paljon, täällä on niin kuin satoja ja satoja tämmöisiä niin kuin piirikortin tyyppisiä pieniä tietokoneita erilaiseen käyttöön. Ja täällä kova meteli tulee, kun tuulettimet pitää näitä tietokoneita viileänä ja siellä valot vilkkuu, kun data optisissa kaapeleissa pyörii. Siellä perällä näkyy hiilidioksidi sammutin pulloja sitä varten, kun joskus aina tietokoneet tykkää kärähtää, niin sitten me voidaan sammuttaa niitä tämmöisillä hiilidioksidipulloilla varsin tehokkaasti ja nopeasti. Pelottavan näköisiä laitteita, mutta kyllä ne aika turvallisia taitaa olla, että kyllä täällä ihmiset työskentelee ihan päivittäin ja mäkin täällä usein käyn, niin harvoin täällä ei mitään poikkeuksista tapahtuu, mutta siitä me ollaan kyllä tietenkin tosi varovaisia kaiken kanssa. Täällä on kypärät päässä ja turvakengät jalassa sitä varten, että jos ei kohda sitten varpaita mihinkään
teräsrakenteisiin, mitä nyt vähän voi löytyä. Teillä onkin tämmöinen melkein VIP-vierailu tänään, koska normaalisti tänne ei vierailijoita pystytä ottamaan. Noemin kanssa pystyä vähän sitten mennä sinne, mihin normaalisti ei päästäkään. Ja tässä näkyy nyt lisää näitä tietokoneita. Itse asiassa tässä nyt on sitten, täällä on tämmöinen sana kuin trigger, eli suomeksi olisi niin kuin liipasin. Ja se on nyt sitten semmoinen se järjestelmä, mikä meillä sitten päättää sitä, että milloin me nauhoitetaan näitä törmäystapahtumia. Eli meillä on 25 nanosekunnin välein, meillä on hiukkastörmäys. Jokainen törmäys vie noin megatavun verran dataa levyltä. Eli meillä on 40 miljoonaa törmäystä sekunnissa ja jokainen törmäys vie megan. Se tarkoittaisi sitä, että meillä pitäisi nauhoittaa 2 teratavua dataa sekunnissa, jos me nauhoitettaisiin nämä kaikki 40 miljoonaa törmäystä joka sekunnissa. Se on itse asiassa A, se on niin kuin resurssien kannalta mahdoton tehtävä, ja sitten B, itse asiassa suuri osa näistä törmäyksistä on semmoisia ei-mielenkiintoisia niin kuin pintaraapasuja, missä protonit ei niin kuin saanut hyvää nokkakoloria, vaan pikkasen raapas toisiaan kyljestä, eli siinä ei tullut mitään mielenkiintoista, mitään potentiaalista uuden fysiikan törmäystä, niin me sitten näistä 40 miljoonasta törmäyksestä me suodatetaan 99% pois, ja itse asiassa vaan 1000 törmäystä sitten laitetaan kiintolevyllä, ja niitä sitten aletaan hullulla lailla analysoimaan ympäri maailmaa itse asiassa, ja ihan Suomessakin, ja kaikkialla, missä CMS-kollaboraatio nyt toimii. Täällä alakerrassa tässä ihan detektorin vieressä meillä on tämmöinen, ensimmäisen level 1, ensimmäisen tason triggerisysteemi, eli liipasijärjestelmä, mikä näistä 40 miljoonasta törmäyksestä valitsee 100 000 mielenkiintoisinta. Ja nämä 100 000 törmäystä lähetetään tuosta valokuitua pitkin tuonne maan päälle, missä sitten on toinen tämmöinen laskentakeskus, mitä sanotaan meidän korkean tason high level trigger, korkean tason liipasin järjestelmä, mikä sitten näistä 100 000 valitsee noin 1000 mielenkiintoisinta törmäystapahtumaa. Ja ne laitetaan sitten, ne 1000 törmäystä ja gigatavusekunnussa laitetaan sitten levylle, ja niitä me saadaan sitten analysoida ympäri maailmaa seuraavat vuosikaudet itse asiassa. Ehkä me voidaan nyt mennä tästä sitten vielä lähemmäksi vähän koelaitetta. Täällä tietokoneita riittää. Täällä on sitten sen lisäksi, että meillä on noita laskentatietokoneita, meillä on paljon myös tämmöisiä korkeajännitelähteitä, mitkä meidän eri detektorikomponentit tarvii. Että usein moni meidän hiukkasmittaus perustuu siihen, että meillä on joku kaasu tai joku materiaali, jonka yli me tarvitaan sitten korkea jännite, jotta sitten hiukkasten aloittamat tämmöiset pienet hiukkassuihkut, tai mun mielestä putsaa vähän kuin lumivyöryistä, ne saa aikaan tämmöisen niin kuin avalanssin elektroneja siellä väliaineessa, niin sitten kun meillä on jännite siellä mittalaitteen yli, niin me saadaan vahvistettua tämä tämmöinen yhden hiukkasen aiheuttama hiukkassuihku siellä mittalaitteen sisällä, ja sitten me saadaan tarpeeksi iso sähköinen signaali, että me pystytään se mittaamaan. No niin, nyt me päädytään jo, lähdet tätä meidän päätepiste, mutta tässä näin on tämmöinen hieno tunnelin pätkä, mikä varmaan siellä kuvassa voi näyttää ihan aidolta, että tässä voi leikkiä, että oltaisiin tuolla itse LHC:n tunnelissa. Itse asiassa tämä ihan tuosta vierestä, kun mentäisiin seinästä läpi, niin saavuttaisikin tähän tunneliin, mutta tämä nyt on kyllä valitettavasti tämmöinen juliste, mutta aidon näköinen. Toi on sitten tämä LHC:n tunneli, mikä sitten niin kuin näette tässä tämä mittakaava on, tämä on tämmöinen ehkä, sanoisin ehkä 3 metriä leveä tämä tunneli, ja tämä sininen putki on tuommoista reilun metri halka sieltä. Se on tämmöistä aika ahdasta tilaa, ja se on sitten huomattavasti vaarallisempaa olla siellä kuin meillä täällä vähän isommassa tunnelistossa. Sen takia tänne LHC:n tunneliin, no nyt siellä on nämä hiukkassuihkut pyörii putkessa, ne ei missään tapauksessa voi mennä, mutta vaikka siellä nyt ei hiukkassuihkuja olisikaan, niin silti tänne tosi harvoin pääsetään ketään työntekijöitä sisään sen takia, että jos se tapahtuu, täällä on tosi suuri määrä nestemäistä heliumia, millä nämä meidän näiden sinisten magneettien suprajohtavat kelat jäähdytetään sinne lähelle absoluuttista nollapistettä, ja jos siellä tapahtuu jonkinlainen heliumvuoto, niin tämä helium, mitä vappupallostakin löytyy, niin sehän sitten se syrjättää hapea, joten siellä ei pysty sitten hengittämään, että siellä sitten kun joku työmies soittaa ja on akuankka ääni puhelimessa, niin sitten tiedetään, että nyt on tapahtunut heliumvuoto ja pitäisi evakuoida äkkiä.
Mutta sen takia tänne päästään tosi harvoin, että on näin pieni tila, että siellä kun pääsee heliumia vapautumaan, niin siellä ei pysty hengittämään. Ja siellä voi olla jopa, olisiko jopa 7 kilometriä matkaa lähimmälle, ainakin muutama kilometri voi olla matkaa lähimmälle hisselle, mistä pääsee sitten evakuoitumaan turvaan. Niin tänne mennään tosi harkiten vaan, ja silloin kun on sitten varmistettu, että se heliumi siellä on hyvin käyttäytyy ja ei ole mitään suuria vuotoriskejä. Mutta onneksi me tänne sitten meidän koelaitoksiin päästään enemmän menemään, että vaikka täällä joku pieni kaasuvuoto sattuisikin, niin täällä on kyllä iso määrä ilmaa ja evakuointireitit lähellä. Tässä tullaan nyt tällaiseen meidän, silloin kun on tuolla hiukkastörmäytykset käynnissä, niin tässä on meidän nämä sitten maa-alaisten visittien tämä päätepiste. Tässä näkee, että tässä on nyt uusi tämmöinen hyvinkin aika massiivinen kulkuportti, missä sitten on nyt varoitusvalot vilkkuu joka suuntaan, koska siellä on sitten vahva magneettikenttä tuolla seuraavassa luolassa ja myös korkea säteilytaso sen takia, että siellä nyt hullun lailla hiukkaset pyörii tyhjöputkessa, niin tästä me ei päästä eteenpäin. Tässä voi kuitenkin sitten pienenä lohdutuksena ainakin jollain tavalla nähdä tätä meidän magneettikentän toimintaa, että vaikka tässä on tämmöinen 7 metriä betonia tässä meidän tämän paikan ja meidän koelaitoksen välissä, niin silti se magneettikenttä kyllä itse asiassa tuntuu tänne asti. Katsotaan, miten mä saan näitä mun klemmareita manipuloitua täällä. Katsotaanpa, no tuosta vähän, tässä on nyt parit klemmarit, niin näistä tulee siellä hassusti magneettisia. Olikohan nyt, kato, nämä hyppii kummasti. Nämä tekee vähän sitten semmoisia temppuja, mitä ei aina osaa odottaakaan. Siinä nähdään, että nämä itse asiassa nyt ne kellokin tällä ihan vinossa roikkuu, se magneettikenttä vetää itse asiassa, saadaan toisikin suuntaan. Ja niin ne tarraa toisensa kiinni, tai sitten kaikkiin objekteihin täällä ne tarttuu. Nämä nyt näköjään oli vähän tämmöisiä, tässä on joku huono metallisuus varmaan näissä magneetteissa. Ai oliko niitä on ehkä jotain, tai alumiineja, täällä on tommonen teräs, mihin, oho, kato, se jää melkein vaakatasoon. Menisikö toi toinen vielä tuohon perään? No meni, hei, toihan toimi hyvin. Noin. Tämä on hauskaa. Niin, sieltä päästettiin taas pikkufyysikko vauhtiin. Tämä pitäisi jotain niin kuin magneetteja tuoda, jotain vahvoja tosi neodyymimagneetteja, kun olisi messissä täällä, niin voisi tehdä kyllä hauskoja temppuja. Oppisi itsekin tämmöistä magneettikentistä enemmän. Tässä niin saa miettiä, että miten se virta täällä näissä klemmareissakin pyörii, että se tuollaisen magneettikentä näihinkin indusoi. No niin, me voitaisiin ehkä lähteä täältä alakertaan pikkuhiljaa sitten takaisin tuonne maan pinnalle, katsomaan mitä siellä on muuta nähtävää. Voisin sanoa tässä vaiheessa muutaman sanan siitä, että miten tämä datan keruu niin kuin menee sanotaan ajan puolesta. Että se menee niin, että kun meillä on tavallaan tämä datan keruu on meneillään, niin silloin se tuo laite toimii yötä päivää. Ja siellä on sitten jonkun verran ihmisiä täytyy olla jatkuvasti valvomassa. Se kuuluu tähän niin kuin kokeellisen fyysikon tehtävän kuvaan se, että on mukana myös siinä datan keruussa ja sen varmistamisessa. Eli siellä sitten valvotaan, että kaikki menee kunnolla ja jännitteet pysyy eikä tule mitään sellaisia häiriöitä. Eli tyypillinen semmoinen sanotaan ajo, run, kestää useamman tunnin. Eli sitä samaa hiukkassuihkua pyöritetään, tai että kahta samaa hiukkassuihkua, joka pyörii siis vastakkaiseen suuntaan, niin että pyöritetään siellä useamman tunnin ajan. Ja sitten ajan myötä niin se tavallaan se hiukkassuihkun tiheys, mitä me kutsutaan terminä luminositeetti, mutta käytännössä se tarkoittaa sitä, että kuinka tiheästi ne hiukkaset on siinä hiukkassuihkussa, niin se hieman vähenee jonkun verran niiden törmäysten myötä, mutta lähinnä myös muista tekijöistä. Eli silloin, kun se hiukkassuihkun tiheys on tavallaan niin sen verran matalampi, että kannattaa katkaista se hiukkassuihku ja täyttää se uudestaan.
silloin se lähdetään taas, me lähdetään, protoneitahan saadaan varsin helposti, että se ei ole ongelma, että saadaan ihan vedystä ionisoimalla, niin silloin me saadaan niin kuin uudet hiukkassuihkut, ja ne kiertää aina askeleittain siinä tässä meidän kiihdytinkompleksissa, kunnes sitten päästään tuonne isoon kiihdyttimeen. Ja siinä semmoisessa, että tässä kiihdytysvaiheessa se kestää semmoisen tunnin pari, että saadaan se stable beams, eli niin kuin nämä tämmöiset vakaat hiukkassuihkut, joita voi sitten lähettää törmäyttämään. Kuitenkin tämä törmäyttäminen on aivan kuin törmäyttäisi tyhjää tyhjään, että se vaatii aivan valtavaa tarkkuutta se, että siellä yleensä tapahtuu yhtään mitään. Ja yhdessä tämmöisessä törmäyksessä, niin vaikka siellä on kuin 10 potenssiin 11 protonia kummassakin hiukkassuihkupötkylässä, jotka siinä törmää, niin niitä törmäyksiä tapahtuu useampi. Me ollaan saavutettu niin korkea tavallaan se hiukkassuihkun tiivis, että niitä tapahtuu siinä useampia. Eli jokaisessa törmäystapahtumassa, niin siinä tulee päällekkäisiä törmäyksiä. Ja se mahdollistaa sen, että ehkä niitä kiinnostavia törmäyksiä, joita on todella, todella harvoin, niin tulisi mahdollisimman usein. Eli se on se, mitä me tavoitellaan. Se on yksi asia, on tosiaan tämän laitteen tehokkuus on, että me saadaan se korkea luminositeetti, eli tosiaan se hiukkassuihkun tiheys. Ja sitähän varten meillä on muutaman vuoden päästä, nyt meillä on tämä AJO-3, ja sen jälkeen on jälleen taas pitkä tauko, ja sen jälkeen meillä alkaa uusi vaihe, jota me kutsutaan niin kuin high luminositeetti, eli silloin me pystytään käyttämään sitä hiukkassuihkua vielä tiiveimmässä muodossa, jolloin me saadaan enemmän törmäyksiä. Ja tämä on kaikki tarpeellista sen takia, että yleensä mikä tahansa on kiinnostavaa, että tapahtuu hyvin, hyvin harvoin näissä hiukkastörmäyksissä. Eli jos me ajatellaan, että me saadaan jotain tämän hetken hiukkassuihkun parametreillä, jos me saadaan jotain törmäystä, jotain tiettyä fysiikan prosessia tapahtuu 10 kertaa, sanotaan vaikka vuoden aikana, niin sillä ei vielä, sitä ei pystytä analysoimaan, sitä ei pystytä niin kuin tulkitsemaan statistisiin keinoin, mitä meillä on käytettävissä. Mutta jos me saadaan lisättyä tätä hiukkassuihkun tiheystä vaikka 10-kertaiseksi, niin silloin me saadaan niitä jo 100. Ja silloin me pystytään niin kuin tavallaan saamaan uutta tietoa näistä aiheista. No niin, onko Juskala siellä, ei taida olla muuta tietoa, joten mä jatkan tässä. Ja onko teillä kysymyksiä siitä, mitä te olette nähneet täällä tuolla alhaalla, tai sitä, mitä me ollaan tässä kertoiltu? Meillä ainakin täällä Pyhäjoella mietittiin sitä, se on edellisen kerran, kun oikeastaan tällä samalla porukalla vieraitiin siellä CERNissä, niin oli just huoltotauko menossa ja mehän päästiin sinne oppilaiden kanssa sinne ihan alas asti ja katsomaan sitä ilmasinta. Ja mietittiin sitä, että mikä nyt on niin kuin tavoitteena, kun oli huoltotauko ja sitä ilmeisesti paranneltiin. Että mitkä on ne seuraavat tavoitteet, mitä sillä, onko ne vielä, että kokeillaan tämän huoltotauon jäljiltä vai joko siellä nyt sitten? Tällä hetkellä meillä on ihan datan keruu käynnissä, että nyt tämä on alkanut tänä vuonna. Nämä huoltokatkut on tärkeitä sen takia, että meidän laitteet ei ole, niin kuin, ei ole niillä on tietty käyttöikä. Ja yksi asia on myös se, että kun puhutaan hiukkasista, niin se tarkoittaa myös säteilyä. Eli meidän hiukkasmittarit, jos hiukkasia mitataan, niiden pitää olla kestää hiukkasia, eli kestää siis säteilyä. Ja se ei ole aina niin yksinkertaista. Että meillä on tiettyjä osia, jota aina vaihdetaan, päivitetään. Sitten tietyt asiat ei toimi enää, niitä vaihdetaan. Ja sitten myös valmistellaan aina tulevaisuuteen, eli on aina seuraava. Juska on tainnut päästä tuonne meidän kontrollihuoneeseen. Kerrotko sieltä jotain? Ollaan vähän ehkä pätkiä signaalin välillä, mutta toivottavasti kuuluu. Joo, nyt ollaan täällä sitten kontrollikeskuksessa, missä sitten tosiaan 24 tuntia vuorokaudessa. Hiukkasen taitaa pätkiä ainakin tänne päin. Mutta se on tosiaan se, jossa kun työntekijät, me sitten vahditaan tätä, että asiat kulkee, että tapahtuu niin kuin niiden pitää tapahtua, ettei tule mitään yllätyksiä. Kokeilet uudestaan, jos kuuluu. Kuuluu paremmin.
It's about being back now. Nyt kuuluu ainakin. Is it refreshed too? Lomaa vähän täällä vaihdettiin tuota. Jaha, meillä tämän näköjään kontrollikeskuksessa on optimoitu muut linjat kuin nämä meidän vierailulinjat, eli sieltä ei välttämättä aivan hyvin kuulu. Mutta siellä tosiaan niin kun, ihmiset valvoo tätä, että kaikki tapahtuu, miten pitää tapahtua. Mutta ainakin kuva kulkee, että jos just kerrot jotain, niin kokeillaan. No voi, mä koittaa kertoa jo, että tämä tosiaan sitten kolmessa vuorossa ollaan tota, käydään töissä täällä tekemässä tämmöisiä shiftejä tai vuoroja. Meillä on aamuvuoro 7-3, iltavuoro 3-11 ja yövuoro ilta 11 aamu 7. Meillä on viisi eri tota, työpiste tässä näin. Meillä on tässä näin on tota, vähän niin kuin laivan kapteeni, shift leaderi tässä ihan vieressä. Ja sitten meillä on tämmöinen liipasijärjestelmistä vastaava tota, valvoja tuolla perällä. Ja täällä sitten taas vastataan datan nauhoituksesta. Siellä vähän niin kuin play-nappia painetaan sitten, kun tota, protonit alkaa törmäämään. Ja tuolla kulmassa taas sitten tähän hiukkassuihkujen laatua valvotaan ja katsotaan, että kuinka paljon me tosiaan sitä dataa saadaan kerättyä. Sitten meillä on tämmöinen tekninen tota, valvoja täällä, joka sitten vastaa turvajärjestelmistä ja korkeajänteiden lähteistä ja tämmöisistä. Ja nyt päivässä aikaa tuolla on vielä tuommoinen niin kuin eksperttikulma täällä meidän huoneen toisella puolella, missä sitten on tota, eri näiden meidän detektorikerrosten sitten tota, kerroksista vastaavia eksperttejä, jotka sitten siellä kehittelee niille uutta koodia, softaa ja firmwareja. Ja sinne aina sitten, kun pystyy, niin päivitellään uusia versioita, että jatkuvasti kaikkia kehitetään koko ajan. Ja tietenkin siellä detektorit sitten tuossa hiukkasten pommituksessa ja korkeassa säteilyssä välillä sitten jotain osia menee niistä rikki ja menee pimeäksi. Sitten jatkuvasti se sitten täällä niin kuin koodin puolella, softan puolella koetaan korjata näitä hommia. Täällä itse asiassa on vielä tämmöinen harvinainen muinaisjäänne kuin maskipakko meillä täällä kontrollikeskuksessa, ja se johtuu lähinnä siitä, että on sen verran tota, hankala saada ihmisiä varsinkin tällainen koronan jälkeen, kun CERNissä on vähemmän tota, fyysikoita paikalla kuin ehkä ainakin vielä pari vuotta sitten oli, niin sen verran tota, vaikea saada tänne tarpeeksi porukkaa tänne tota, valvontakeskukseen, niin me pidetään tämä maskeja päässä sitä varten, että ei ole oikein varaa siihen, että saataisiin yksi kokonainen tota, shifti-ryhmä täällä kipeäksi, ja sitten olisikin seuraava yö kova ongelma saada ketään tänne paikalle. Täällä näkyy itse asiassa, tässä on tämmöinen näyttö, missä näkyy sitten kaikki, ketkä on tällä hetkellä niin vastaan tässä ajossa. Täällä näkyy itse asiassa Noemi, itsekin on tässä nyt tämmöisessä vastuutehtävässä, niin tästä itse asiassa näistä viisi on nyt sitten niitä varsinaisia shiftejä, jotka tuossa kontrollihuoneessa on, mutta sitten meillä on tota iso nippu sitten tommosia eksperttejä langan päässä, jolle voi sitten tuota, shiftimiehistö voi sitten soittaa, kun on jotain ongelmia, mitä ei sitten siellä ihan shiftimiehistön voimin osata ratkoa. Ja nämäkin on sitten nämä, itse niin nämä shiftaat täällä tekee 7 tunnin vuoroja, mutta sitten nämä tämmöiset tota, puhelimen päässä olevat päivistävät ekspertit, ne tekee semmoisia 24 tunnin vuoroja, että niille saa soittaa sitten yötä päivää. Että voi olla, että yöunet keskeytyy, jos siellä tapahtuu jotain odottamatonta keskellä yötä. Should we go around? Se joitain tehtäviä pystytään tekemään myös sitten nykyään etänä niin, että pystytään niin kuin, tavallaan jakamaan sitä vastuuta ihmisille, jotka on mukavimmissa aikavyöhykkeissä kuin täällä. Mutta tietysti se, niin kuin se datan keruu, niin se on kaikki täällä. Se, mitä liittyy suoraan siihen, mistä tehdään täällä. Tässä on just menossa ulospäin. Meillä on kaunis aurinkoinen päivä tänään. Sieltä taisi yhteys katketa. Tosiaan niin, tällaiseen kollaboraation meillä on mukana tässä niin kuin, tuhansia ihmisiä, yli 4000 ihmistä. Tuossa Juska kävelee tuolla ulkopuolella ja onkin sitten tulossa tähän. Me ollaan itse juuri tämän rakennuksen sisässä, meidän me ollaan tässä seinän takana. Tämä on aika tuota, mittava laite, nämä rakennukset. Aha, kenen kukaan hän nauti siinä. mittava laite, mittavat rakennukset sen takia, että nämä tosiaan koottiin tässä maan päällä nämä detektorin osat ja laskettiin sitten tästä tuonne alas.
isoina rinkuloina. Eli nämä itse hallit tässä on mitoitettu sen mukaan, että sinne pystyttiin nämä kokeilemaan. No niin, meillä on tullut tämä Juskan kiertokulku on valmiina. Ja olisiko teillä kysymyksiä tähän meidän virtuaalivisitin lopuksi vielä mukavasti, mitä on tullut tässä myös vierailun aikana? Semmoinen tuli tämä kysymys, että minkälaisella kielitajolla pärjää ja minkälaisista palkkaa tuolla saapi? Kaksi kysymystä. No kielitaito, siis suomalaisilla on kaikki erinomainen kielitaito, että sitä mä oon yrittänyt kaikille vieraaville ryhmille paukuttaa päähän, että vaikka meillä olisi minkälainen ralli englanti olisi, niin se on kyllä huomattavasti parempaa kuin kuin yleensä mistään esimerkiksi eteläisestä Euroopan maista, että niin kuin CERNin organisaation pääkielet on englanti ja ranska, mutta useimmat sanotaan näin niin käyttäjäpuolelta niin puhuu englantia. Sitten jossain teknisillä alueilla, jossa on niin paikallisia työntekijöitä, niin siellä käyttää ranskaa, mutta yleensä tietysti englanti on se. Mutta sitten ei tarvi niin huolta kantaa sitä suomalaisten kielitaidosta, että se kyllä taipuu ihan kaikilta sitten tarpeen mukaan. Palkka riippuu siitä, että missä kukin on töissä. Minä olen esimerkiksi Helsingin yliopistolla töissä, Juska jossain, missä sä olet amerikkalaisessa yliopistossa. Sitten on ihmisiä, jotka on CERNissä töissä. Et siinä on ihan valtava haitari. Että sanotaan, että ei tätä kukaan nyt varsinaisen rahan takia tee, mutta eikö me ihan hyvin pärjätä kuitenkin? Niin, kyllä. Täällä sitten ainakin niin, kyllä täällä niin kuin, sitten tässä Sveitsin alueella Suomen palkkojen verrattuna on vähän niin kuin pakkokin olla pikkasen korkeimmat ne ansiot sen takia, että täällä on sitten hintataso on tosi kova taas tuolla Genevessä ainakin, jos haluaa asua, niin siinä voi kyllä kertoa kahdella sitten kuukausi vuotta sun muut, että pakko siinä on vähän korkeimmat paikat olla, mutta joo, ei näin mitään kultakaivoshommaa tietenkään ole tämä fyysikon homma, ja ehkä se on myös niinkin päin, että ehkä se on ihan hyvä niin, ettei kukaan niin kuin rahan perässä tutkimusuralle halua lähteä, että kyllä siinä on tärkeää, että on semmoista aitoa mielenkiintoa ja paloa siihen luonnon mysteerien selvittämiseen tai muuten sitten. Jos on väärät motivaatiot, niin ei tehdä kyllä sitä hyvää pitkään tästä rehellistä tutkimustakaan. Olen kysymys täällä, että oliko silloin ennen koronaa, niin oliko joillakin lukiolaisilla mahdollisuus päästä, oliko 2 viikkoa kerrallaan tekemään jotain harjoittelua, niin onko tällaista toimintaa nyt edelleen? Siis meillähän on, meillä on tullut joskus on yksittäisiä tämmöisiä työelämäharjoittelijoita. Sitten meillä oli sellainen CERNin 2-viikkoinen tutustumiskäynti niin kuin lukioikäisille, mutta se oli niin kuin maakohtaisesti ja mä en tiedä kuinka usein niitä tehdään. Se oli just ennen koronaa muutama vuosi sitten oli yksi ja sitten kun niitä tehdään niin kuin jäsenmaittain, niin en tiedä koskaan niin kuin Suomella seuraava vuoro, että niitä tulee kyllä hyvin harvoja. Sitten se on tosiaan niin kuin se 24 ihmistä, että se on aika pieni. Että nämä meidän lukiovierailut, ja teistäkin osaan sitten on ollut, niin se on ehkä se ollut se kanava, ja nyt taas päästään vauhtiin nyt sitten koronan jälkeen, kun vihdoin viimein saadaan näitä vierailuja tänne. Vastasinko kysymykseen? Joo, kyllä. Juuri tätä tarkoitin, tätä 2 viikon. Oliko se nyt sitten vierailu tai harjoittelu tai mitä nimeä sitä käytetään? Joo, täällä Kemissä oli kans yksi kysymys. Kuuluuko hän? Miten tämä koko toimintaa rahoitetaan? Kuuluuko kysymys? Joo, eli miten rahoitetaan? Joo, oikein erittäin hyvä kysymys. Tämä on tosiaan, sen on teidän rahoilla. Veronmaksajien rahoilla kyllä. Niin mun mielestä meidän pääjohtaja sanoi sen oikein hyvin, että ei pidä ajatella CERNiä ja niin, että se on tutkimuslaboratorio Sveitsissä. Ei suinkaan, vaan se on eurooppalaisten maiden yhteinen tutkimuslaboratorio, eli se on tosiaan yhtä lailla suomalaisten tutkimuslaboratorio kuin sveitsiläisten tai ranskalaisten tai italialaisten. Tämä on niin kuin meidän tutkimuslaboratorio, ja CERNiä rahoitetaan jäsenmaiden maksuilla, jotka määräytyy tuon kansantuotteen mukaan, ja sitten taas niin kuin
meidän niin kuin osallistujat, siinä on tämä CERNin toiminnan rahoitus on yksi, ja sitten on toinen osa on CERN-rahoitus, että miten meidän tutkijat rahoitetaan, että meidän rahat ei tule CERNistä, vaan meidän rahat tulee, esimerkiksi mun rahani tulee Helsingin yliopistolta, Juskan rahat tulee jostain Amerikoista. Mä säästän Suomen varoja, mun palkka tulee tuolta yhdysvaltalaisten veronmaksien taskusta sieltä. Joo, eli tosiaan tyypillistä, että CERNissähän on CERNin omaa tämmöistä henkilökuntaa, semmoinen reilu 2000, jotka saa sitten rahoituksensa CERNistä, mutta sitten taas näitä käyttäjiä, eli tämän infrastruktuurin käyttäjiä, niin kuin minä ja Juska, niin meitä on sitten 12 000, eli huomataan suuri määrä, joista osa on sitten sellaisia, jotka vaan käy harvoin täällä, mutta taas tietty osa, niin kuin minä ja Juska, että ollaan täällä niin kuin lähes tulkoon jatkuvasti. Eli siinä on valtava skaala, mutta sanotaan, että suurin osa niistä ihmistä, jotka tekee töitä näillä laitteistoilla, niin ei saa palkkaansa CERNistä, vaan omista tutkimuslaitoksista, eli yliopistoista ja muualla. Näin se toimii. Tuossa kun raha-asiat tuotiin esiin, niin voin kyllä kertoa, että ei CERNi ei elä missään sitten omassa tyhjökuplassaan tässä maailmantilanteiden keskellä, että kyllä CERNissäkin sitten laitteet vie aika paljon sähköä. Itse asiassa eniten vie. Meillä on suprahtavat magneetit, jotka sitten, missä häviöt on tosi pieniä, mutta sitten kun niitä pitää jäähdyttää sinne minus 270 celsiusasteen lämpötilaan, niin jäähdytykseen menee tosi paljon sähköä. Ja sitten kun sähköhinta tuossa niin talvikausina, kun täälläkin sitten ruvetaan lämmittämään taloja sähköllä, niin kun se piikkaa, niin CERNissä tulee sitten aika massiiviset nämä sähkölaskut, niin sitä täälläkin on ihan sitten kyllä mukautettu sitä käyttöä ja vähän lyhennettykin meidän törmätysohjelmaa sitä varten, että kulutetaan vähän vähemmän sille huippusesongilla. Ja sitten meillä ihan toimistossa on tämmöistä valojen poiskytkemishommaa ja vähän on laitettu toimistoja viileämmäksi pari astetta, että pärjätään kyllä, kun saataisiin vähän. Ainakin jollain tavalla kannattaa kortemme kekoon kanssa näihin talkoisiin, että kyllä täälläkin sitten nämä maailman mullistukset näkyy tännekin. Onneksi nyt pystytään kuitenkin sitten ihan niin kuin tutkimusta jatkamaan hyvin, ettei siitä ole kyse, että pieniä kompromisseja tehdään kyllä täälläkin. Täältä tuli opiskelijalta sellainen kysymys, että siinä LHC-varrella on näitä koeasemia CMS lisäksi kolme muutakin, niin miten nämä toimii yhteen? No yhteen toimii sillä tavalla, että me verrataan tuloksia lopputasolla. Saatetaan jossain vaiheessa niin kuin yhdistää tuloksia, mutta tässä niin kuin se hyvin tärkeä periaate on se, että meillä on niin kuin eri riippumattomia tutkimus, kaksi isoa riippumatonta tutkimuslaitteistoa, jotka mittaa samantyyppisiä asioita, eli tämä Atlas, joka on CERNin lähellä toisella puolella tätä rinkulaa ja sitten CMS. Sitten meillä on kaksi muuta, joka on ALICE, eli jotka tutkii lähinnä tästä raskaiden niiden törmäyksiä, eli tämmöistä kvarkkikluoniplasmaa, maailmankaikkeuden alkutilaa, ja sitten täällä on CB, joka tutkii paljon sellaista niin kuin B-kvarkkeihin liittyvää fysiikkaa, hyvin aktiivinen alue tällä hetkellä. Eli varsinaisesti, niin kuin ne, sanotaan erityisesti ajatellaan se CMS, me ollaan toki niin kuin kilpailijoita, eli mehän ollaan tietysti parempia täällä CMS, se on tietysti ihan selvä, mutta yhteistyö on totta kai meillä on niin kuin paljon yhteistyötä ja paljon esteen asioita näissä samoissa konferensseissa ja vertaillaan tuloksia. Mutta esimerkiksi sanotaan yhteistyötä se, että niin kun Higgsin hiukkasen löytö varmistettiin, niin se varmistettiin sen takia, että meillä oli tulokset kahdesta eri kokeesta, jotka yhdessä pystyivät varmistamaan sen Higgsin hiukkasen olemassaolon jo silloin 2012. Kumpikaan koe ei yksin olisi siihen pystynyt siihen aikaan. Niin oikeastaan siihen. Vastaus siihen kysymykseen, että miten me pelataan yhteen, niin vastaus on se, että ei pelata millään tavalla yhteen. Että se on oikeastaan meidän vähän niin kuin mandaattikin ja ihan tarkoituksella rakennettu tällainen järjestelmä, että me tehdään täysin riippumatta sitten tätä tutkimusta täällä meidän CMS-koeryhmässä tai kollaboraatiossa ja Atlas sitten tekee riippumattomasti siellä, ettei tapahtuisi sitten semmoista, että huhut kiertäisi niin paljon, että Atlas, jos näkee jotain pikkusta merkkiä jostain uudesta ilmiöstä tai hiukkasta, niin sitten jos ne huhut vuotaa tänne CMS:lle ja me sitten ruvetaan niin kuin vähän ehkä alitajuisesti tai tahalleenkin sitten niin kuin liikaa katsomaan samaa alueeseen, se voi olla, että me vähän niin kuin saatettaisiin vahingossa löytää sama mittausvirhe, minkä se toinen kollaboraatio siellä löytää. Et se on tärkeää, että me pidetään niinku tämmöiset niinku työasiat niinku omina tietoinamme ihan siihen asti, kunnes me tullaan sitten ihan julkisten tutkimuspapereiden kanssa tuodaan ne julki. Että
jos me ei tehtäisi näin, niin sitten tämä meidän tämmöinen niin kuin ristiin tarkistava mekanismi sitten vähän vesittyisi. Että me kyllä varsinkin just Atlaksen kanssa on tärkeää, että me ei liikaa mitään tietoa vaiheta, eikä meillä ole suoraan semmoisia yhteisiä tutkimusprojekteja, koska se homman pointti vähän niin kuin on se, että on kaksi koetta ja jos löydetään jotain mullistavaa, niin me halutaan nähdä se molemmissa kokeissa ilman, että ne kokeet on niin kuin kimpassa ollut sitä etsimässä. Tärkeä elementti on myös itse asiassa meillä sisäisesti on se, että jos me tutkitaan jotain asiaa, niin me tutkitaan niitä niin, että me ei katsota niitä varsinaisesti. Eli ensin kehitetään menetelmät ja tehdään ne menetelmät niin hyvin, että me ollaan varmoja, että okei, tähän tiettyyn tutkimusaiheeseen, niin tämä meidän softa, mitä me ollaan siihen kirjoitettu, nämä meidän valinnat, nämä meidän algoritmit toimii hyvin. Ja vasta sen jälkeen niin katsotaan sitä itse dataa, eli kutsutaan tuo niin kuin blinded ja unblinded. Et se on tärkeä just nimenomaan tuo, mitä Juska sanoi, ettei katsota sitten niin kuin alitajuisestikaan, ei ruveta vahvistamaan sellaisia asioita, mitä me halutaan nähdä, vaan tosiaan katsotaan niin mahdollisimman objektiivisesti. Se on hyvin tärkeä osa tätä tieteellisen tutkimuksen laatua. Onko muita kysymyksiä? Miten, se yksi ajo kestää noin 3 tuntia, niin miten monta kertaa niitä tehdään vuodessa? Yksi ajo kestää, no tämä meidän nykyinen ajo kestää 3 vuotta. Et me puhutaan niinku yhdestä fillistä, eli yksi täyttö. Silloin kun tämä meidän 27 kilsan kiihdytinputki täytetään näillä protonisuihkuilla molempiin suuntiin, niin se niitä me tyypillisesti itse pidetään noin 10 tuntia, törmäytetään niin kuin yhtä pötköä. Ja sitten kun meillä on niin kuin ohjelmassa on tämmöinen, että tuotetaan nyt vaan niin paljon fysiikkadataa kuin mahdollista, että ei ole mitään kehitystöitä semmoisia menossa, niin näitä 10 tunnin fillejä tehdään ihan peräjälkeen, että me 10 tuntia niitä protoneja törmäytetään, kunnes katsotaan, että nyt on niin paljon protoneja törmäyksissä jo poistunut sieltä hiukkassuihkusta, että saadaan turhan vähän törmäyksiä per sekunti, että on kannattavampaa nyt nämä suihkut heittää roskiin tai dumpata ne semmoisiin grafiittikartioihin ja käynnistää homma uudestaan täydemmillä protonisuihkuilla. Siinä menee 2 tuntia, kun se uusi protonisuihku saadaan sinne taas putkeen pyörimään ja homma lähtee alusta, että näitä nyt tapahtuu sitten ihan 2 vuorokaudessa, mutta ihan yhtä soittoa. Se niin kuin yleensä on tuommoisia ehkä parin viikon jaksoja, millä sitten niin kuin tuotetaan sitä protoni-protoni-törmäysdataa niin paljon kuin mahdollista, ja sen jälkeen tulee aina jonkinlaista huotokatkoa, jotain tämmöistä, sitten joku viikon verran, ja sitten taas aletaan alusta. Ja me täällä ihan joulutaukoa, joulun aikana laitetaan kuukaudeksi suunnilleen, laitetaan pillit pussiin, ja käydään joululomilla ja silloin sähkökin on kallista, niin siinä vähän säästetään. Nyt tänä vuonna me sitä vähän pidennettiin sitä katkoa, mutta sitten taas kun joskus tammi-helmikuussa aloitetaan törmäyttää, niin ihan sinne marraskuun lopulle sitten on kyllä operaatiot käynnissä. Niin paljon tuotetaan dataa kuin mahdollista ja 24 tuntia vuorokaudessa silloin, kun olosuhteet on siihen otolliset. Täällä tuli sellainen kysymys, ehkä vähän nyt sivuun tästä CMS:stä, mutta teillä on siellä tämä antimateriaatehdas. Niin minkälaisia määriä antimateriaa siellä niin kuin käytännössä sitten tuotetaan ja miten sitä säilytetään? Minimaalisia määriä. Se sanotaan, että kun antimateriaa tuotetaan, niin sitä pystytään semmoisessa trapeissa siinä koelaitteessa pitää hengissä. Mitähän ne ajat oli hyvin lyhyen ajan, että sitä ei varsinaisesti pystytä säilymään, koska se on aika hankala säilyttävä. No niin kuin pidemmän päälle, koska se annihiloituu minkä tahansa kanssa. Mutta näistä tosiaan se, että miten niistä pystytään sitten sitä, sen aikaa, kun se on siinä olemassa, ja sitten siitä, että miten se sitten häviää, niin niistä pystytään tosiaan mittaamaan varsin mielenkiintoisia ominaisuuksia antimateriaalista. Se on ihan oma ohjelmansa täällä CERNissä, ja hyvin tärkeäkin on siinä mielessä, että ei pelkästään tehdä tätä LHC-fysiikkaa, vaan on paljon muuta myös muita niin kuin variaatioita tämmöistä perustutkimusta, mitä tehdään. Voisi ehkä sanoa, että itse asiassa sitä antimateriaa, niin sitä luodaan niin kuin yksittäisiä hiukkasia. Okei, ne määrät nyt on varmasti niin kuin miljoonia, mutta se on niin kuin täysin niin kuin mitättömän pieni määrä sitten niin kuin hiukkasten
hiukkasten mittakaavassa, jos ajattelee, että mikä se Avogadron luku nyt on 10.23 ja mistä me luodaan niin kuin ihan muutama hassu. No itse asiassa se, mikä on se CERNin antimatter factor, se on vähän silleen raflaavasti brändätty, mutta sehän siis se on AD, eli antiproton decelerator, eli antiprotoni hidastin, ja siellä se tarkoitus on nimenomaan sitten näitä antiprotoneja, eli protoneen antihiukkasia sitten se tuotetaan ja hidastetaan niitä. Niitä tuotetaan sillä tavalla, se on ainoa tapa, mitä me osataan antialta tuottaa, että ne törmätetään normaaleja hiukkasia protoneita johonkin kohtaan, ja sieltä lentää sitten tämmöiset suihkut toiselta puolelta, missä on kaikkia mahdollisia hiukkasia, ja sieltä me sitten magneettien avulla pystytään erottelemaan nämä antiprotonit, ja sitten koetaan niitä jotenkin hidastaa, että ne kulkisi tarpeeksi hitaasti, että me keretään jotain mittaamaan niistä ennen kuin ne törmää johonkin, tai ennen kuin ne annihiloituu sitten, kun ne näkee normaalin tai kohtaa tai normaalia ainetta. Ja se, mikä siellä nyt, ainakin mitä mä nyt siitä tiedän, niin ne koittaa sitä siellä on mittailu jo pitkään, että miten nämä antiprotonit, miten antimateriaa käyttäytyy painovoimakentässä. Että siinä on semmoinen mielenkiintoinen teoreettinen ajatus, että jos olisikin niin, että antiaineille gravitaatio onkin niin kuin repulsiivinen, eli niin kuin hylkivä voima, että antiaine niin kuin tippuisikin ylöspäin tässä meidän normaaliaineen gravitaatiokentässä, niin tämä voisi selittää sitten pimeäaineen ongelmia, pimeä energiaongelmia ja tuommoista, mutta se on kyllä aika semmoinen vallankumouksellinen ajatus, että siinä menisi vähän kyllä sitten jo suhteellisuusteoriatkin pikkasen niin kuin uusiksi, että jos antiaineen tuottama energia olisi kuitenkin vähän niin kuin erilaista kuin tämä normaalin massan tuottama energia. Mutta joo, että siellä ei kyllä mitään, niin kuin, jos puhutaan vaikka grammasta antiainetta, niin sitä ei niin kuin pysty millään tavalla koskaan tuottamaan, että täällä ei ole mitään semmoista enkelidemonityyppisiä sovelluksia ole kyllä mitenkään mahdollista tuottaa. Tuleeko mieleen muita kysymyksiä? Täällä tuli vielä semmoinen kysymys, osittain taisi tulla jo aikaisemmin vastauskin, mutta että minkälaisilla koulutuspoluilla sinne CERNiin pääsee töihin? Joo, tämä on hyvä kysymys. Että tosiaan, niin kuin mä mainitsin, niin me ollaan Juskan kanssa ollaan niin kuin fyysikoita tosin tuolta Aalto-yliopiston teknisen korkeakoulun puolelta, mutta sitten taas niin kuin väitöskirjat tehty muualla. Mut sitten, mä oon kyllä väitöskirjankin Aaltoa uskallisena tehnyt. Oi, sori. Tuli valetietoa, eli Jusko on ihan tekniikan. Okei. Ja paljon on erilaisia polkuja. Esimerkiksi mitä mä tiedän, niin on vinkki sinne Kemin puolelle. Lappingham on esimerkiksi sieltä. Me täällä on hirveän vaikea kuulemma löytää niin kuin, semmoisen niin kuin, alemman korkeakoulutason teknikoita. Eli sieltä, jos jollain on tämmöisiä ajatuksia, niin sieltä varmasti löytyy kiinnostavia tehtäviä. Sitten on insinööripuolen tehtäviä, sitten niin kuin ylemmän korkeakoulututkinnon tehtäviä. Sitten on IT-puolella on hyvin paljon erilaisia tehtäviä. Ja niin kuin tosiaan tuossa taustalla näkyy on monimutkaisia laitteita ja hyvin erilaisilla koulutuspolulla, niin kuin just mainitsit tuolla kerrassa, niin meillä sen on myös suomalaisia palomiehiä. Niin, kyllä mä voisin heittää sillä ihan hatusta, että ainakin suurin osa niin kuin CERNiin päätyvistä fyysikoista ja monesta muustakin henkilökunnasta tulee kyllä näiden kesäopiskelijaohjelmien kautta, että sieltä niin yleensä se lähtee sitten se ensimmäinen kosketus. Se on siinä, niin kuin, kun on, jos on no sitten jos on fyysikkopuolella, niin sitten niin kuin yliopiston ekan, tokan, kolmannen vuoden aikana haetaan sitten näihin kesäopiskelijaohjelmiin, joita on sekä Suomen kautta on iso ohjelma, että sitten CERNillä on tämmöinen yleinen kesäopiskelijaohjelma, mihin kaikkia kyllä sitten niin kuin teknisen ja insinööripuolen, IT-puolen, jopa myös tämmöisen myös henkilöstöhallintapuolenkin hommiin haetaan. Ja ne on semmoisia avoimia hakuja, mihin kuka vaan voi hakea, kun siinä on niin kuin se sopiva. Tehtävään sopiva ikä ja kokemus on siinä niin kuin alla, että sitten jos tänne haluaa, niin on tosi luonteva väylä päästä tänne töihin. Kyllä joo, se on luonteva väylä ja se on tosiaan sellainen, että siinä näkee niin kuin myös niin kuin työntekijä näkee sen, että onko tämä semmoinen paikka, mikä kiinnostaa.
Mutta se ei tosiaan ole mikään edellytys, että jos on tiettyjä hakuja, jos on CERNin paikkoja auki tai jotain, sitten myöhemmässä vaiheessa pistätte korvan taakse, että se ei ole mikään tällainen, niin kuin, ei ole mikään edellytys. Ja tosiaan ei pidä ujostella, että vaikka tuleekin tuota Suomesta ja vielä vähän pohjoisemmasta, niin se ei ole tosiaankaan mikään tämmöinen haittatekijä, että uskallusta vaan hakee, jos on mielenkiintoa. Niin, kannattaa oikeasti hakea. Sitä nyt ajattelee sitten helposti vaatimattomana suomalaisen, että en minä tuonne suureen maailmaan, miksi ne mut sinne huolisi. Mutta kannattaa hakea vaan rohkeasti ja sitten tänne kun pääsee, niin huomaa, että eri puolit maailmaa tulee erilaisista niin kuin ammattitaitoja, erilaisia luonteenpiirteitä, mitkä on sitten toisaalta niin kuin vahvoja joihinkin hommiin, jotka toiset taas toiseen parempi. Esimerkiksi niin kuin Suomessa ja Pohjois-Euroopassa mielestäni tutkimuskulttuuri on niin kuin tosi korkeata, ihmiset on tosi niin kuin jämptejä ja luotettavia. Ja sitten eri puolilta niin kuin maailmaa tulee tosi erityyppisiä ominaisuuksia. Et mä luulen, että just nämä tämmöiset pohjoismaiset ominaisuudet on oikeasti tänne CERNin hommia tosi arvostettuja. Me ollaan kyllä niin kuin luotettavia, vaikkei mitään niin kuin suupaltta ja myyntimiehiä enemmän. Kyllä sitten semmoisia luotettavia tutkijoita. Se, mitä mä oon itse huomannut, jos katsotaan niin kuin ihan tämmöisiä kansallisia ominaisuuksia, niin mikä suomalaisilla on etuna, lieneekö sitten suomalainen koulujärjestelmä tai luonteenlaatu, niin hyvinkin nuoret pystyy ottaa vastuun tuota, semmoista niin kuin omistaan tietyn ongelman. Heillä annetaan ongelma ja he ratkaisee se. Et se ei ole välttämättä muista maista, kun tulee opiskelijoita tuolta Amerikasta, ne on kaikkein pahimpia, ne ei uskalla sanoa mitään. Jos heiltä kysyy, että no mitenkäs menee, niin sanoo vaan, että awesome, että kaikki menee hyvin. Ja sitten meidän suomalaisilla viikkokaudella kaupallisen taluun tajuta, että se olikin vaan small talk, ettei niiden hommat mekkä niin awesome, niin kuin ne sanoo. Kun taas jos kysytään suomalaisilta, että mitäs hommat menee, ja no ei me kyllä, niin sit saa niinku heti sen vastauksen. Että se on sellainen asia, mikä niinku täällä niinku tutkimuspuolella se auttaa. Se on niinku hyvä lähtökohta. Tuleeko vielä kysymyksiä mieleen? Mitä meidän työlle kuuluu siellä? Kuuluuko kysymys? Ei ihan kuulu vielä, sano kuulu. Eli mitä teidän työtehtäviin kuuluu siellä? No minun työtehtäviin kuuluu tämän, niin kuin tämän tietoaineiston, tämän laitteiston tietoaineiston pitkäaikaissäilytys ja sen tuota, avaaminen julkisen käyttöön niin kuin sekä tutkimuspuolella että opetuspuolella, mihin me ehkä olette jo törmänneet toivottavasti. Ja tuota, toimin täällä sitten niin kuin CERNissä nimenomaan tämän Data Preservation Open Access-projektin CMS-kokeen koordinaattorina. No, mun pääasiallinen tehtävä tällä kaksivuotiskaudella on, mä johdan semmoista meidän ryhmää, mikä kehittää ja ylläpitää meidän rekonstruktioalgoritmia, eli semmoista algoritmia, mikä yhdistää tuosta meidän mittalaitteen 100 miljoonan kanavan siellä syntyvien signaalit, niin kun ne yhdistetään sitten, linkataan toisensa sille, että sitä saadaan sitten luotua hiukkasia, niin sitä kutsutaan rekonstruktioalgoritmiksi, ja se on sitten semmoinen aika monimutkainen, oikeastaan aika kauan aikaa sittenkin, niin kuin yli 10 vuotta sitten kehitetty, ja tämä sitten vaatii semmoista niin kuin ylläpitoa, kun meillä aina sitten tietenkin olosuhteet muuttuu, detektorit vähän muuttuu, tulee uusia ajatuksia, että asiat voidaan tehdä paremmin, ja sitten kehitetään sitä rekonstruktioalgoritmi-softaa, eli semmoista ryhmää mä nyt niin kuin koordinoin. Sitten sen lisäksi ehkä tämmöisen niin kuin rauta-hardware-puolella, niin olen mukana semmoisessa projektissa, missä meidän jäähdytysjärjestelmiä kehitetään ja monitorointijärjestelmiä kehitetään, että me jäähdytetään itse asiassa nestemäisellä hiilidioksidilla tuolla meidän detektorin sisäosia noin -20 pakkasasteeseen, jolloin niistä tulee sitten vähän kestävämpiä tässä hiukkasten pommituksissa ja kestäistä säteilyä paremmin, ja niitä pitää sitten kehittää ja valvoa, että siellä menee kaikki hyvin. Ja sitten mä oon postdoc-tutkija, ehkä suomeksi sanottaisiin tutkijatohtori Buffalo yliopiston ryhmässä, ja meillä on myös sitten väikkäriopiskelijoita täällä CERNissä, niin siinä sitten myös muiden hommien ohella sitten näitä jatko-opiskelijakoita siinä pikkasen, jos se nyt ihan ohjata, niin ainakin vähän jeesata ja kaitsea, että niillä hommat menee hyvin. Ja käy kyllä tuolla itse asiassa tuossa kontrollihuoneessa, missä äsken käytiin, niin siellä tulee sitten käytyä näissä shifteissä. Mä tein, on noita shift leaderin vuoropäällikön shiftejä nyt viime vuodet tehnyt, ja olin itse asiassa tässä ollut vähän unirytmisekasin, kun olin toisessa viikolla, tein vähän
yövuoroa sieltä ilta 9-11 aamu 7 ja nyt viime viikolla teen sitten vähän aamuvuoroa aamu 7 ja sekä ei oikein kyllä sillä jotenkin fyysikon normaali unirytmille, unirytmille sovi hirveän hyvin. Näin tässä on taas haiskeltu uutta unirytmiä, mutta se on kiva. Se on tosi tärkeää ainakin nyt just tehdä noita vuoroja, valvontavuoroja kanssa, että niihin on vähän vaikea saada porukkaa sitten, kun ihmiset on vähän tämä Zoom-aikakausi ja nämä etätyö- ja virtuaalivisitteenkin aikakaudella, niin sitten ihmisiä on vähemmän ja vähemmän paikalla, niin siinä on meillä aika tämmöinen iso tulevaisuuden haaste, että miten me saadaan hoidettua, että meillä on tarpeeksi porukkaa täällä pitämässä laitteet pyörimässä, mutta onneksi siinä on kyllä se helpottava puoli, minkä Kati mainitsikin, että jotain näistä shiftejä tehdään jo etänä. Et itse asiassa viime viikolla, kun mä olin tuossa vuoropäällikkönä, niin mulla oli datan laadunvalvonta ja shiftaa ja oli Kolumbiassa. Ja homma toimi oikein hyvin siihen asti, kun sinne tuli sähkökatka. Sitten se oli vähän aikaa pois pelistä, mutta ei onneksi tullut hirveän kriittiseen aikaa. Mutta kyllä mekin näitä tulevaisuuden tekniikoita täällä yritetään aika paljon käyttää ja oikeastaan vähän puskeekin monesti. Nyt meni vähän ohi aiheen, mutta ei se mitään. Tuleeko vielä mieleen kysymyksiä? Jos ei, niin oikein paljon kiitos teille vierailusta. Tämä on ollut oikein mukavaa. Tämä on ensimmäinen kerta, kun olen mukana tässä meidän uudessa setupissa. Ja mä näen tästä rudulta ihmisetkin siellä. Eli on ollut oikein mukava nähdä. Ja toivotan teille mukavaa päivänjatkoa ja innostusta tätä luonnontieteiden tutkimuksen pariin. Kiitoksia sinulle. No niin, kiitoksia. Kiitoksia paljon. Kiitos.